voit samassa tilassa ja samalta palvelimelta järjestää useita kokeita. Tässä tilassa voi käyttää sekä sinun että jonkun toisen tekemiä kokeita. Menettele tällä tavalla. Hae omat kokeesi näin, eli lataa näitä MEB-tiedostoja ja olen mailitse saanut toiselta opettajalta tämän kokeen ja tässä ovat 3 näitä omiani. Valitsen nämä kaikki, oikea klikkaan ja lähetän sen ZIP-tiedostoon. Ja voin vaikka antaa tälle uuden nimen. Tämän ZIP-tiedoston siirrän USB-muistitikulle. Laitan muistitikun opettajakoneeseen ja haen koetehtävät tavalliseen tapaan. Sen sijaan, että haen MEB-tiedoston, haen ZIP-tiedoston. Tässä on tärkeää, että sinulla on kaikki purkukoodit. Jos sinulla ei niitä ole, et pysty käynnistämään koetilaisuutta. Tämän jälkeen oppilas valitsee sen yhden kokeen, jota hän haluaa suorittaa, ja jatkaa tavalliseen tapaan.